Tervetuloa mun ensimmäiselle videolle, ja tässä olisi kanavan Nipsu 93 tuottajan kanavan tubettaja, jolla vasta muutama video vasta. niin yritän tässä jonkunlaista videoa saada aikaiseksi. Et tervetuloa seuraamaan joko mua tai mua. jep. Hanna ei mennyt vieläkään. Ei, mutta se on naisella. Tänne. Mennäänkö mä tonne vaan mennä sisään? Nää 2 pulloa sekasin tohon tuoppiin. Maistuu muuten ihan sika hyvälle. Hellurei! Tältä iltaa kautta tältä yöltä nämä videot vois olla tässä purkissa. Että joo, tässä on illan tunnelmia. Kiitos katsomisesta ja hyvää illan jatkoa.